aamun hohtoista iltaa. Voit jo melkein koskettaa kauneutta. Nyt on sitten roskien miehen aika. Joo. Hei, minun nimeni on Onion Unoksia. Minä en roskat. Kyllä. Joo. Ajattelin tässä vielä samalla. On roskat ja kuvan. Video siitä, kun mien roskia. Tästä tulee ihan lyhyt matsku, niin kun ei ole pitkä matka tänne. Joo. Kyllä. Taas on viikonloppu mennyt tosi nopeasti ja nyt on maanantaipäivä. Sekin on kuuluu noin nopeasti. Et joo. Videoita tehdessä ja pelivideoita tehdessä. Ja tänä vielä ajattelin jatkaa pelivideoita teossa tänä illalla. Samalla kun striimaan. Silloin, niin ajattelin nehän sitten samalla pelivideoita siinä, kun pelaaja striiman samalla. Et joo. Tänään tulee aika paljon videoita tänne kanavalle. Nämä videot, mitä mä nyt olen tehnyt, niin nämä tulee sitten. Joo. Hei. Mä lopetan tän video nyt tähän. Kuinka kaunis onkaan tuo morsia.